No niin, täällä sitten kävellään Tampereen maisemissa. Tuolta näkyy kaikkia jotain. Vähän näkyy tehtaita. Tuolla näkyy ainakin varmaan kaikille tuttuna sinne ollut. Eli asutaan ihan tässä Näsijärven rannassa. Kävin just tuolla kaupungilla tekemässä ruokaostoksia. Ja en viitti ikinä tulla sieltä bussilla, vaikka pääsis tosi lähelle meitä. Ja elokuusta alkaen pääsee jo ratikallakin kotiovelle. Mutta on nyt jostain syystä päättänyt kuntoilla ja ruokata meidän kaikki ruokaostokset tuolta kävellen. Mutta täällä sitä nyt sitten ollaan takaisin vuosien jälkeen, 7 vuoden jälkeen Suomessa. Ja sitten Tampereella vähän pidemmän ajan jälkeen, kun tuli tuossa välissä asuttua Helsingissäkin vuosikymmenen verran. Katsotaan, miten tänne sopeudutaan. Sopaus on kuitenkin.